Tervetuloa Tuulasi Net-TVn pariin. Tuulasi päätoimittaja Lauri Larmela, Volkkarin UP-mallistoon on saatu myös sähköautoversio. Miten se oikein poikkeaa muista UPista? Se on jännä, ettei se paljon poikkea, että esimerkiksi Nissan on se Leaf, joka on kokonaan oma mallinsa, mutta tämä on UPin siinä mallisarjassa vaan rinnakkaismalli bensamalleille, että se on vaan sähkökäyttö. No mitä sitten ajaessa, onko siinä mitään eroa muuhun UP-mallistoon? No helppo voi sanoa, että se on varmaan helpompi ja parempi, että se on niin vaivaton, ettei mitään rajaa. Automaatti vaan ja mennä. Niin, sä periaatteessa paat niinku, siinä on sen perinteinen virtaavaimen näköinen juttu, mutta ikään kuin pannaan sähköt päälle ja sitten pannaan D päälle ja sitten siinä lukee ready, kojelaudessa sitten mennään. Ja hiljaista on, mitään ei kuulu. No ei kuulu, olisi kärpäisten surinaa, jos se kärpäsi sisällä. Pieni auto, lähtöhinta reilut 28 tonnia. Kenelle tämmöinen auto on suunnattu? No se mullakin oli vähän mielessä, kun ajelin sille, että se yhdistelmä on aika erikoinen. Että ei se nyt Suomessa ainakaan Suomen olosuhteessa mikään ykkösvalinta monelle. Vaikka siis Uppi on pikkuautoluokan ehkä paras auto, malli Uppi yleensä, niin onko sulla siis sähköä vastaan jotain vai? No ei varsinaisesti, vaan ajattelemasta yhdistelmää, että pieni auto, kova hinta. Toisaalta sitten jos miettii niin kuin Suomessa, jos sulla on varaa hankkia sähköauto, niin se on se kakkosauto, se on väkisinkin kaupunkiauto, ajoita se nyt on lyhyitä, pieni ja näppärä, niin eikö tämä ole just siihen saumaan? Hyvä. No kun noin ajattelen, niin kyllä mä oon samaa mieltä, että on se toimiva yhdistelmä. Lue EU-pinkoa jo Tuulasin printistä.